Mitä sun golfmailat sanoo susta part 2? Sä salaisesti ajattelet, että sä voisit olla ammattilainen, jos sä et ois töissä. Et vois. Mut sun tasoitus on silti joku 5. Mut ei. Sä et vois olla ammattilainen. Säkään oot tuskin ammattilainen, mut sä oot sun ryhmän hauskin jätkä. Kaikki haloo pelaa sunkaan. Ja sä todennäköisesti myös tuuletat, kun sä lyöt hyvän lyönnin. Arvostan. Tasoitus on kuitenkin siellä 40 huitteilla. Älä huijaa mua. Eiks niin, että sulla on oranssit gripit? On. Ja ai että Misunot. MP30, nää on mun mielestä yhdet hienoimmat mailat, mitä on olemassa. Sä osaat kyllä lyödä palloa hyvin. Joskus ehkä puttaaminen on vähän mut sä ainakin niinku... Sä muistat sanoa kaikille, että Misunot on muuten parhaat rautamailat ikinä. Mut niinhän ne muuten onkin. Tasoitus on siellä ihan 10 tietämillä. Erittäin hyvät. Ja sitten MP30 isoveli, MP20. Sä oot oikeasti hyvä. Sä oot siis nollahändäri. Sä oot testannut TaylorMadea, Titleistia, kallaveita ja sä silti päädyt näihin. Sä oot todella hyvä pelaa. Ja viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, TaylorMade P790. Mä luulen, että sä et ole ainut, jolla on nämä mailat. Juuri sinä. Sä oot treenannut lähiaikoin paljon, sä otat golfia aika tosissaan ja sä sanot sun kavereille, että mä en ehkä juo tällä kierroksella. Mä koitan nyt tehdä oikeasti hyvää skorea. Mutta kun etuysi on pelattu 52 lyöntiä, niin kyllä siinä välitauolla on hyvä ottaa 1 kalja. Kaiken lisäksi sun tasoitus on 11,6, mutta sä sanot, että sä oot singeli. Ehdota, mitä mailoja käydään läpi seuraavaksi ja follow for part 3.